vittu silti raikuu kysymys. Kätkinä kumissa kerroili kahvalle viesti saapu pelaajan teimi etsitä. Tunnemme paineen, mutta tahti kun puhuu silti raikuu kysymys. Miten aina hävittää? Jokin meidät on kirunut pelejä häviämään. Mutta mikä sitä emme pysty käsittämään? Tiimi yrittää taitojaan näyttää, vaikka kuinka kärsii. Tottu melkein kuin saunakolku, kun tottu kanta on tappio epätoivottu. Poika joka ajan rikkoi temppuun yhteen pystyy, mutta mites käy kun joutuu piekkokieltoon. Liigapistekäyrä kyetäänkin kääntämään kumoon. Kaksikaista tonttu kykenee kerralla tuhoa tuomitsemaan. Mestaruusliigasta pikavauhtia pudota viistivisioon. Suvat mestaruusliigaa nykästä ajaksi, ehkä korkeintaan kipputoriliigassa. Vahti melkein yhtä luotettava kuin aamupahvi rakennusmateriaalina Kiinassa. Mitä jos vain valo kohtaan tuo, mitä jos edes kerran yrittäisit onnistua. Rakentelusta voi todeta, ettei sitä kaupanpitäjälle häviämiseksikään voi kutsua. Vaikea sitä voi olla rakentaa, jos olet kultaa. Ratti-ritiralla käyttää viholliselta kaiken luisi ilmaista kehissä. Viidatto soturi käynyt keskikaistalla jo neljästi. Kävin varmaan äidissäkin tällä välillä. Haluaa ratti täällä jo pois, mutta tiimi on vielä voiton jäljillä. Avustajana surullisen kuulissa on paksua adrenaliinia ja voimaa sua isi sulle houkutuksen näkökulma, jos valinnassa näke on aika soittaa elopoliisi. Yksinäisenä soturina kuole ja mene mieletilat vinoksi posiinsa oon. Tarkkailupisten takia palaa paksu takaisin aikaa musta valkotelkkarin. Hamomestaruksien perusteella etkö melkein yhtä harhaluonenkin. Luulekin että rooli avustaja haastavin, mutta väärässäkin oltava on joidenkin. Joka tappiosta väki vähenee, joku voisi luulla että pelit paranee. Mellakkapelit on meidät häviäjien jo vaan vangin, mut sen kaikki kykenee havaitsee. Tähtinä klubissa kenraali kanavalle viesti saapuu. Pelaajia tiimi etsitään. Aatiks miksi lähditkään? Sotarakentamisen maailma sinut ja avaimesi vei mennessään. Nelikomme viidenne tarvitsee. Avainta voittoon täällä etsimme. Me kaipaamme sitä pelaajaa, joka pystyisi jotain tekemään tälle meidän sellillemme.